Heti palaverin alkuun haluan sanoa, että me ollaan oltu tosi tyytyväisiä tähän yhteistyöhön. Meidän koko tuotantoyhtiön mielestä, teidän mainostoimistoon, meidän tuotantoyhtiön välillä niin kuin kommunikaatio pelaa, kaikki pelaa. Sellaista, mitä on ollut vähän ilmassa nyt meidän puolelta, on, että me haluttaisiin lisätä kierroksia. Nostaa tämä taiteellisesti ihan uudelle tasolle, tämä prokkis. Eli rahaa. Budjettia lisää. Okei. Okay. Mihin te tarvitte? Siis jos voit avata vähän. Avata, totta kai. Jos mä vaikka vähän näin. No, meillähän on asiakas. Ja sitten meillä on tää puhuttu viesti. Ja sitten meillä on tää kuluttaja täällä. Ja tietystikin tää viesti pitää saada tänne. Niinku konseptina. Just niin kuin näiden kierrosten lisääminen uudelle tasolle, niin kuin lisää just niin kuin tätä pohjaa vahvistaa tässä. Ja että nämä kierrokset jopa niin kuin ylittää tämän, jolloin tästä tulee vähän tällainen niin kuin munan muotoinen. Tässä voi olla ihan toisiakin kierroksia ja niin kuin asiakas. Jenni. Oiko nyt siis niin, että sulla ei ole mitään ideaa? Joo, ei. Ei niin minkäänlaista. Olis ne niinku, mihin ne rahat on niinku mennyt? Mihin? Kota. Lappi. Levin matka. Siis kävittekö te jo Levillä vai ootte menossa vasta? Käytiin jo. Karaoke-taksilla. Toimari justi ihan vietti 60 siinä samalla. Ja sitten siinä oli sitä Levi-summittia ja moottorikelkkasafarit oli siinä. Ja se oli sitten yhteensä semmoinen 60 tonnia. Siinä oli aika paljon tekilaa alla. Se oli anti-idea.